Kuule, siinä loma osuu aika hyvään aikaan. Oletko ajatellut, miksi Jyväshyvän keksit maistuvat paremmilta? Niissä on 23% aurinkoa, 14% maanvoimaa ja noin 3% puhdasta vettä. Ja loput. Se on rakkautta ja taitoa käyttää kekseissämme enemmän, jopa 60% viljaa, sinun hyväksesi. Jyväshyvä. 100% hyvää Jyvästä jo vuodesta 1906. Shake that thing. Smash Hit 7. Hittikokoelma vailla vertaa. Smash Hit 7. Nyt kaupoissa. Vauhdikas juustojahti alkaa Kissa ja hiiret pelissä. Hiiret keräävät juustonpaloja. Ainoa este on Turokolli. Vai onko? Kissa ja hiiret, vuoden lastenpeli. Laatupeli on Ravensburger. Suomen suosituimmassa vohvelissa on nyt enemmän herkullista täytettä. Uutta kännykkään. Flash Super monivärivilkku. Vilkkuu kun soitat tai sinulle soitetaan. Mix Mobile. Pelejä, logoja, soittoääniä ja kuvaa. Vaikka lahjaksi. R:ltä. Kaiken lisäksi lähellä. Viikonloppuna sitten siivotaan. Hei kulta, meneekö tänä viikonloppuna Anopille kylään? Tule mukaan Ravensburgerin pelimaailmaan. Apina-temppeli, jonka kätköissä on apinapatsaita. Voita esteet ja kiroukset. Auta lohikäärmeitä. Pelasta aarteet. Seikkailu lohikäärmeiden maassa. Sesam aukene. Löydä oikea yhdistelmä. Avaa Alibaban aarrearkku, mutta varo käärmettä. Avaa silmät ja löydä tie salaperäiseen alati muuttuvaan labyrinttiin. Pelaamisen riemua koko perheelle. Apina-temppeli, lohikäärmeiden maa, Sesam ja muuttuva labyrintti. Laatupeli on Ravensburger. Mahtavia temppuja! Lego Sports kanavalla! Katsos tuota! Tosi ilmavaa! Pystytkö tähän? Ensi viikonloppuna tehdäänkin sitten oikein kunnon suursiivous. Kun pelaat Twisteriä, pitää muistaa 3 kultaista sääntöä. 1. Varo paviaaneja. Ikinä ei tiedä kumpi pää on kumpi. 2. Imponit huijaa aina. Ja 3. Ei Twisteriä. Gorillan kanssa. Twister panee vipinää kinttuihin. Muista myös Jungle Book Twister perheen nuorimmille. No, me tehdäänkin se suursiivous sitten ensi viikonloppuna. Yes! Videofirma Makuuni ennätysjahdissa. Tänään kaikki leffat 2 euroa. Liikkeet auki yötä päivää. Lue lisää Makuunin netistä. Anger Management. What are you doing here? I came home. I'm here. Where's the love? I just flew coach. I need some love. Back! Yay! And you look so tan and gorgeous. Miss you. Hey, lady. Hey, sister, go, sister, so, says Team met Marmalade down in old New Orleans. Dropping the stuff on the street. He said, hello, hey, Joe, you want to give it a go? Get you, yeah. Get you, yeah. Mocha chocolate, yeah. Real
Olet tyttö, tosi tyylikäs, vain klik ja tyylis vaihtuu. Clickets, Design Studio, tee se tyylilläs. Nyt esittelemme iloisen kokkikoulun. Tässä näet jäätelökoneen, jolla tajut maukkaan mahtavia jäätelöannoksia maidosta ja kermasta. Maistuisiko poppari? Helppoa, tarvitset vain popcornjyviä ja juhlat voivat alkaa. Pirtsakat piirtelöt valmistuvat hetkessä iloisen kokkikoulun piirtelökoneella. Jäätelötikkutehdas, kuulit aivan oikein! Näin tehdään ja koristellaan herkulliset jäätelötikut. McFlurry pehmisjäätelö valmistuu kädenkäänteessä uudella McDonald's McFlurry jäätelökoneella. Hauska, helppo, iloinen kokkikoulu. Kana-ateria 495, Minimega-ateria 495. Kerros, siis kaikki hampurilaisateriat nyt vain 495. S-Burger. Everybody wants to be at prom 2003. Former funk is looking fine. All the time. Everybody wants to be at prom 2003. Oh, you boys. Former funk, let's change again. Prom night never ends. Voittaja on Bratz, trendinukke numero 1. Menestyneempi kuin leijona kuningas. Minä lupaan, en anna sinulle tapahtua mitään. Millaisiin seikkailuihin isä joutuukaan? Nemo! Pelastaessaan poikaansa. Mä tulin merestä. Minä tulin Kallen kalasta. Netistä. Walt Disney Pictures esittää Nemo! Pixar Animation Studion elokuvan. Isäsi on kyntänyt koko valtameren sinun vuoksesi. Toi on mun isä! Minä tulen, Nemo! Nemoa etsimässä. Mulla ei edes ollut mitään iskää. Elokuvateattereissa 28. marraskuuta. Music Video Stars karaoke-laite on kaikki, mitä tarvitset omien musiikkivideoiden tekemiseen. Esiintymään pääset heti, kun laite on kytketty telkkariin ja videoihin. Sisäänrakennettu videokamera välittää karaoke-esiintymisen suoraan TV-ruudulle ja nauhoittamalla sen VHS-kasetille syntyy uusi tähti. Musiikkia korville ja silmille. Music Video Stars karaoke-laite. Musta ritari. Salsaluolaan! Avaruussankari. Kuis surisee! Tehtävänä on pelastaa maailma. Tällä kertaa emme saa antaa hyvien voittaa. Kai sä tajuat, että tää tietää sota! Looney Tunes taas kehissä. Nyt Teknisiltä tallentava, monipuolinen JVC-DVD-soitin vain 799. Elämää ja elektroniikkaa. Tekniset. Mikä tekee uudesta ihanasta Baby Annabellista niin ainutlaatuisen? Hän on niin luonnollinen. Baby Annabelle osaa aina tuttia ja tuttipulloa. Liikuttaa silmiä, suuta, itkee ja röyhtäisee. Mutta eniten hän rakastaa nauraa ja jopeltaa. Baby Annabellin toiminnot ovat hämmästyttävän ainut. Uusi Baby Annabelle. Ihastuttavan luonnollinen nukke. Uusi Smurfi CD. Tykkihitit nyt kaupoissa. Tää toimii. Mahtava Nikko X-Race maasturi on saapunut. Isokokoinen vauhtihirmu on ketterä kokoisekseen ja selviytyy vaativassakin maastossa. Nikko X-Race on maastureiden sukua. Veljessarjaan kuuluu 4 eri kokoa. Nikko, radio-ohjattavien ykkönen. MTV3. Internet PC. Annetaan hyvään kotiin. Nimellistä korvausta vastaan. Tilausohjeet Maikkarin netistä ja tekstikanavan sivulta 435. We come in peace. We take them your land. We're not savages. I'm a paralegal from Cleveland. And I'm a nutritionist from Santa Fe. We were a tribe on another reality show, but we lost the final challenge. I just couldn't eat any more kangaroo testicles. So the show just abandoned us here. The weird part is, now I can't get enough of them. But now we're going to escape. We're going to overpower your crew and return to civilization. And now to wreck their precious helicopter! No, Homer, no! That's our only way home! Riittää.